terve! Se on Retro Gamer Rops täällä. Ekan tämmösen niinku Let's Play parissa. Eli tää on Kirby's Adventure. Jota oli tämä, me tehtiin esittely tuossa erään toisen henkilön kanssa. Eli Kirby's Adventure niin on tämmönen juttu, missä mä oon nyt tää Let's Play. Tää on Nessille tää peli ja... Oho. Tässä se hyppää, okei. Okei, oho, okei. Jos katsoitte videon, niin en ole varma, olenko pistänyt vielä kanavaa, se pitäisi tulla ainakin tänään. Siitä olen varma. Oho. Ellei mä sit vaan jostain syystä unohda ladata tätä videota. Mikä on kyllä hyvin todennäköistä. Okei. Eli tehtiin siis tämä toisen tyypin revievi tästä pelistä. Ja. Jaha. Tämä on oikeastaan toinen kerta kun pelaan sitä, eli en ole mikään paras tässä. Mennään. Anteeksi. Kuinka mä oon? Eli tämä on nyt siis ihan Nessille tehty peli. Tämä on aika hyväkin peli. Voi kamala. Otti damage vähän ja aika paljonkin oikeastaan. Näin. Oh. Näin. Eka taso läpi. Ei mennä nyt vielä ekstra tehtäviin. Sitten vasta niin sanotusti, kun tämä maailma on läpästy, niin voidaan mennä ekstra tehtäviin. Tää on siis sellainen 10 minuutin video. Mä jaksa kauempaa rekordata. Vaikka rekordaisikin siis hyvällisesti kauan. Näin. Tää on tää välibossi. Tulla tänne mies. Moi mitä mies. Oho. Mitä nyt ei osu? Näin sinne meni. Sinne meni pois. Eli no, nyt pitäis varmaan antaa arvosanatkin tässä, koska... Niin, tähän menee peliin repievi. Eli... Aika hyvä peli. Tämä on kyllä. Eli, no siihen nyt palataan myöhemmin. Miksi tää tyyppi on muuten lähti, kun tuolla on tyyppi? Okei, eli... Niin. Grafiikat on oikein hienot tämän aikaiseksi peliksi. Niin, ja siis tämä... Kaikki muutkin asiat. Pelinteko on helppo. Siis pelin läpäiseminen on aika helppoa. Mutta hauskaa myös, koska tässä on tykkää jännitystä ja... Kirby on niinku oma pelinsä. Se ei ole niin sanotusti matkittu keneltäkään. Ihan omanlainen tasohyppelypelinsä. Omalla tarinalla ja omilla pelin mahdollisuudella. Eli niin. En nyt vielä anna pisteitä. Sitten... miten nämä animaatiot hänellä menee? Niin ne on aika hyvät oikeastaan. On huomattu, että tää on tehty huolella. Eikä millään vitsi Game Makerillä. Ei, kyllä mä se ehkä pystyn tekemään.
se on oikein taitava. Niin. Mä saan callroom.comista. Latauslinkki tulee olemaan kuvauksessa. Kyllä. Oho. Näin. Nyt saatiin monappi. Eli tällä. Sitten tässä pelissä on kaikkea hauskaa seikkailtavaa ja täällä on kaikki näitä mysteereitä ja hienoja paikkoja. Eli niinku piilotettuja paikkoja täältä löytyy myös. Siis aivan ehdottomasti niinkun yksi parhaimmista NES-peleistä, mikä on Kirby, kyllä. Mutta muistakaa, tämä on vasta vain minun mielipiteeni. Jos haluatte, voitte pistää oman mielipiteenne kuvaukseen. Ja no niin, nyt tämä minun arvosanani. Se oli tämä pisteet, niin, se. Täytyy miettiä. Tämä on todella hyvä, mutta minun täytyy 5 pistettä kuuluu eräälle toiselle pelille, eli en voi antaa tässä täyttä 5. Mietitäänpäs. Odottakaas. Anteeksi. Siirrän tätä ikkunaa ja tänne päin. Näin. Anteeksi, tuossa on minun nämä päivitysjutut ja muut. Koneeni ei jaksa nyt päivittää yhdellä kertaa näitä asioita. Se pitää tehdä se monessa kerrassa. Eli näin. Joo, arvosanat. Nyt on pakko sanoa, että kyllä pitää pistää 7 tälle pelille. Kyllä, 7 tälle pelille tulee. Nyt heti paikalla. Jos pelaatte itse, tiedätte miksi mä sanon tätä hyväksi peliksi. Eli latauslinkki tälle kyllä löytyy kuvauksesta. Ja sitten, jos olette taas kunnon miehiä, niin voitte käydä ihan callroom.comista etsiä Kirby. Aha. Anteeksi. Skype taas tuolla taustalla. Oho. No, voiks mä nyt lopettaa? Okei, näin. Tiedä tallensiko tuon jutun, mutta minulla on siis Windows 8 käytössä, kyllä. Mun mielestä siinä ei ole mitään pahaa. Oho. Mitä sä vedät sieltä tuon takamuksesta? Täytyy vetää takamuksesta jotain pahukset juttuja. Kuole! Voi pahus. Mitä? Mitä mä voi imeä sua? No niin, kiitos näkemiin. Ja tämä episodi taisikin olla tässä ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa Kirby's Adventure. Näkemiin kaikille!